lentopinkeen. Rupesit tekemään ilmeellä tarvitse. Joo, viime vuoden patruunoita, niin tässä. Katsotaan, mitä täältä löytyy tässä. Tässä näin. No, on vaan ampua kyykkyä. Joo, kympin laatu. No, tossahan on koppi. Joo, mä otan sen mukaan. Tässä takana näkyy tuo pönttö ja tässä on ympäriinsä kannoilla evästä, niin tuota noihin puihin tulee ne kyyhkyt. Niin tuota, tuossa näkyy vähän korkeampi tuo koivu, tuommoinen 2,5 metrinen. Niin siinä Markku ja AJ ja jos se tulee se Juuso vielä tuosta, niin siihen teidän kaveriksi, niin me mennään tuohon ison männyn juurelle tuohon. Melisse ja Pulma. Niin ne tulee tuolta ja tuolta päin. Ja sitten kun työ ammutte ohi, niin tulee tuohon meille. No niin, selvä on. Kuitti. Passiin päästy. Kyllä meinaa väsyttää. 2:45 luki herätykseen, kun tuli kuikanlavalta hommista. Kyllä se tästä. Tuossa takana näkyy tuommoinen mänty. Ja kuusi, niin nämä on niin kuin meidän kohdepuita. Ja pojilla on sitten tuolla tuo saareke. Täällä lähdetään liikkeelle. Nyt kuppi kuumaa ja paukkua piippuu. Tämmöstä Olkkoselta sain tämmösiä Camouflage Technostiin. On pirun nopea paukku. Lähetään näillä liikenteessä. Voisi saanut olla ehkä pykälän pienempää, mutta mä oon todennut tää hyväksi yleispaukuksi. Mennään myös noille varislinnoille ja muille pitkälle syksyyn nyt, jos ei kaikki paukut mene tässä kyyhkyhommassa. Ja täytyy se laittaa paukkua piippuun tuon valmiin. Lähtee paikkaan ja laukomaan sitten. Ei pitäisi olla ekaa noutu ainakaan vaikea. Joo, ikui jalka nousi. Ai, no mikä tunne! Nouda! Vau! Onpa! Hyvä! Jätä! Kiitos! Hieno, mikä sieltä löytyy. Vau! Hyvä, Juuso! Näkiköhän sä sitä yhtä? No, mä näin, että nyt kun tuohon suuntaan... Laita jo, mutta löytääkö sen noin kaukaa? Saat se pitää metriä. Jos saat, laita vaan. Kylläpä tuli vauhilla. Tulipa vauhilla. Hyvä vauhti. Kyllä se malta etsii. Hyvä. Hienosti. Se on aika hauska, kun se lähtee vähän niin kuin tekee sellaista hakulenkkiä. Sitten se vetää ympyrää niin kuin se löytyy. Joo, ei muuta kuin passi. Päitä vaan. Eihän tätä usko Kelassa kukaan. Kolme on lentänyt ja kaksi alalla. Eksä kattoo, löytyykö? Hyvä. Nouda! Oh.
nakkipalkka. Onpa otettu. Onko se vähän haavakko? Noud. Noud. Näikö sä ollenkaan tuota? Se tuli meidän yli, mutta mä en nähnyt kyllä ollenkaan. Joo, mä näin tuolla lentää. Hei, lentää aika hyvin. Joo. Alostamo. Kello on 20:06 ja taitaa olla 5-6 kyyhkyä, että ihan rauhaksi on tullut, mutta päästään syömään. Justiin kehui tätä Repo Extreme pukua tässä, niin Jykällä oli parempi kuosi. Nyt on kahvikuppi kruunaa vielä kaiken lasten kauhasten juon. Justiin ajattelin, että mä laitan. Tippu tuokitta. Kyllä tuo tippu tonne männyn juureen. Siinä on niinku semmonen hyvä, ei ihan ohjaus, mutta rikka ei vaan yhtään. Ei, tuli mullekin niin yllättäen. Se on männyn suunta tonne. Männy ihan juureen. Seuraa. Mihinkä sä oot sinne menossa? Missä lentää? Et sä sen kanssa nukkumaan. Leikki. Aiku hienoo. Ihan loistava. Paikallaan. Jos se tuo oli edes. Oli. Ei. Tuu vaan hakemaan, niin saadaan mekin lintuja. Kyllä. Se on tää paita. Niin joo, tulee kuville. Se oli istumassa tuohon mäntyyn sata, mutta sit se näki just tuosta puskan takaa. Koira ihan unessa, niin pamahti, niin kuuluu tömmi, kato vähän. Kuulo markkeeraus. No, mutta hyvin tuli heti talteen kyllä, joo, että se merkkasi. Jännästi kyllä, oli niin kuin merkkasi hyvin se suunnan. Ja nyt noilla pärjää sinusta. Joo. Mahtuuko sulla enää kanttarelle ja taskuun, kun saatat paukkuja? Juuso huuti, että otti kupin kahvia. Kohta tulee, kohta tulee. Piru hyvää tää Repo Extreme tokkaasu. Tosi mukava päällä, kun se on puuillaan. Tämmösiin keleihin optimaali. Kaupunkista päin tulee yksi. Matalana. Taisi laskea tohon matkalle. Taitaa mennä ohi. Kyllä se kääntää tänne. Tieltä päin tulee korkealta. Ei ne tänne näköjään. Ja nää on nää linnut, mitkä purjaa niin satanan lujaa.
mistä tulen? Paikallaan vaan sun puolelta. Liian korkeaa. Kiitos, hyvä. Paikalla. Yeah. Muistitko? Varmasti näki. Tuleeko sitä kaksi? Niin. Taitteinen muoto. Hienos. Hienoa. No niin. Hienoa. Hienoa. Hyvä. Tämä me olisi kyllä löytyy itsekin, mutta tämä vartenhan sä täällä oot. Hyvä, kiitos. Noin, hyvä. Toi leipä kannattaa syödä aika nopsaa. Tomaatti ei ollut hyvä valinta, se vetää niin märäks tuo. Märkä. Ja kasseita kiinni. Istu. Istu. Yhi, pirti! Hei, istu. Se on sulle, että se. Kivahan näitä on täällä puhkassa. Tässä on muuten hytty siltä, kun se polttia siellä. Pulma on tommonen pitkäkarvainen Saksan seisoja ja vuoden ikäinen. Ja ihan mahot. Kyllä. Joo, meidän uusin lintukoiran tulokas. Hyvää siitä tulee. Hyvät elkeet. Siis se on jo hyvä. Katsotaan, jos tulisi vaikka kuvattua Pulman junkkarista jotain videoja. Fasaani jahtiin ainakin mennään nyt oikeastaan heti toinen päivä. Ja sitten siitä viikko eteenpäin niin käydään kans fasaani jahdissa ennen linnunaloitusta vähän sitä jumppailemassa. Voi olla, että tulee sieltä jotain videokin nähtäville sitten. Kuinka tommosella yksivuotiaalla menee. Mitä? Hyvä paikka. Se tuli ihan videollekin. Hieno. Lähetäänkö katsomaan, mihin se tippuu? Mä vielä osuin. No niin, sä osuit. Se oli toi, kun sä otit ton leivän suuhun, niin alkoi tapahtua yllätys. Ihan kreppä kamala. Joo, voipä käydä. Nouda! Tulaisaan parkki. Hyvä! No niin! Hyvä! Tuo! Hieno! Aiku taitava! Tuo! Hyvä! Jätä! Vautsi! Hyvä! No niin! Nos. Jätä. Tuo. Nyt tulla. Kart. Niin nippa nappa koko ajan. Se jäi.
Kato, kyykky. Perkele, kun liikun täällä. No oli. Oli niin hiljainen vauhti sille. No ois tullut, mutta kun näki. Katso. Noudä! Tuolla on! Oikein! Tuolla! Hyvä! Eteenpäin! Ai ku hieno, tän hieno, vau ku hieno, onko sulla ihan, nauda. Hyvä, jätä, kiitos, hyvä. Nyt pulmuri passiinsa hallissa. Hieno. Hyvä eläinnä. Mahdoton seisoja. Hienosti löytyy. Se on se mahdoton seisoja, joo. Sä jäi sitten niin sinne vai? Se tää löytää niinku isännät. Joo, täällä on semmonen, joka on sujuva. Aji päällä. Ei se ollut tulollaista. Ees se lentää tuolla. Tule. Tule. Mitä helvettiä? Voi pakata vehkeet lähtee vi... Mä oon mun istuvaan lintuun vielä. Tulee lisää, satana. Mitä Ei vittu. Mä kuuntelin sitä. Istu tuossa puussa, kun mä ammuin sitä. Mä vaan antaa kaikki paukut jollekin vittuja. Pakata vehkeet lähtee. Auta. 10 tulee tuohon puuhun ja yhtään ei tippu. Sitä tippuu vieläkin oksia tuolta. Se oli myös ammuin toinen. Kuuluva pum. Sitten perseen reikä. Ei sinne mitään tippunut niin. Pulmakin sanoi, että voi satanan pässi. Vittu tähän näin oli. Eikö oo? Jäikö tuonne puuhun joku kiinni? Aji. Ei kun Jyrki. Yeah.
Tää ei oo niinku todellista, mitä? Mäkin kahtoin, kun se ensin tuli yksi ja sitten, mutta vittu tulee vielä kaksi, että mä autan, että ne kaikki istuu. Kaikki jäi runkojen taakse. Joo, meilläkin oli varmaan toinen. Toinen puoli. Kaikki 8 runkoja rungon takana. Mä otin sitten vähän yhtä, kun näkyy vähän päätä, niin mä sitä koitin ruikata, niin eihän se osu. Niin puutla silleen tuonne, niin se oli ikinä sitten... Pakkasin romut ja vittu. Niin vähän motivaatio. Siis mulla on niinku niin hyvät fiilikset, kun mulla on vaan kivaa koiran kanssa. Se noutaa hyvin ja se on sepe. Vittu, kun tuota on enemmän nouettavaa. No joo. Istu! Hyvä! Kyllä sillä on korvat on jo. Tää! Hienoo! Hyvä! Istu! Hienoo! Papa! Hyvä! Kyyti! No mitkä sun aamun tunnelmat? Fiilispiiri? No siitä. Se on kiva harrastus. Vehkeen toimisi. Kamerat ja muut. Mikä ei toimi. Eikä osu lintuihin. Osuuko pyssy? Tai siis toimiko pyssy? Pyssy toimii, joo. Ei siinä ole mitään kuin miehissä. Voi vähän enemmän. Niin sekin on... pyssy on lainalle, niin se toimii. Niin. Mikä se on jyrkin fiilisriinki? Mä oon kivaa ulkoilla. Kiva harjoitus. Tää on nyt vähän väsyneeltä. Ei kun se on se nakkihajune. Siihen valu nuo nakkimehut. Kumpi haisee nakille? Tää? Mulla on kaksi näitä. No aista kumpi on nakihajune. On mullakin noita katoa. Joo. Nak.